Katsotaan, pääseekö täältä lähtemään mihinkään. Siellä on taas tän näköistä. Pakkasta on 4 astetta. Auto rupeaa olemaan lumen alla. Lunta tulee lisää. En tiedä. Ei tästä oikein tuu mitään nyt tänä talvena. Joka päivä on lunta, mutta onneksi tossa ei ole. Tosta pääsee kyllä ajamaan, ei sitä tarvi ihan vielä kannata tehdä. Joo, recyclin paksi on täällä lumen alla. Mun harjesta meni varsi katki. Niin paljon lunta, tää tämmönen millä pitkävartinen tämmönen oikeastaan lattiaharja, mitä mä oon käyttänyt tässä tähän auton lasien puhdistamiseen. Joo, kivaa. Mun pitää oikeasti muuten lähteä tonne taalakauppaan ja sieltä voisi saada uuden tämmösen. Ne myy näitä varsia. Miksei ton harjaosankin voisi ostaa, ne myy ne erikseen. Ne on keksinyt semmosen tempun, että myydään harja ja varsi erikseen, niin saadaan molemmista taala. Se on oikeastaan ihan hyvä juttu, että kyllähän mä tähänkin voisin vaan ton varren ostaa ja sitten niinku silleen ruuvata sen tohon kiinni, niin eihän se mitään. Joo, tämmöstä kivaa taas täällä, että kyllä tässä joutuu tänään taas tekemään nämä lumet, mutta ei tää nyt hirveän kylmä oo. En tiedä mitä mä näitäkin sivuikkunoita ei noista mihkään tarvin nähdä. Joo, tommonen. Siellä katolla, siellä on jo noin paljon lunta, mutta sitä mä en koskaan, se saa olla siellä. Joo, ihan on täyttä talvea, mutta onneksi tässä ei ole mihkään muualle tänään lähtö, kun mennään vaan tuohon taalakauppaan käymään, niin siellä ei ole muuten yhtään asiakkaita mun lintulaudalla. Siellä on kyllä vielä siemeniä, mutta ei ole tullut lintuja. Ei ne tykännyt niistä näköjään. Ei ole taas katuakaan aurattu täällä. Tän verran on lunta ja eihän tässä mitään kyllä tästä hyvin pääsee. Mites täällä on näin hiljasta, että iso parkkipaikka on melkein tyhjä. Onks tää muuten edes auki? Mä luulin, että se kello tulee nyt 11, että kyllä se pitäisi olla auki toi. Tossa toi taalakauppa. En näe, onks siellä ketään vai? Tossa on muutama auto kyllä. Kyllä kai se on auki. Siinä on muuten pieni postiofiisikin. Kyllä mä luulen, että se on auki, se vissiin 10:00. No, mennään katsomaan. En mä näe siellä kyllä liikennettä, mut kyllä se pitäisi olla. Joo, kello on ton verran tosiaan. Täällä ei liiku nyt kukaan. On tän näköistä. On ihan hiljasta näköjään. Täällä on muuten lumivaroitus, et pitäisi tulla paljon nyt lunta. Olihan se auki ja tässä on nyt tää tämmönen varsi. Otin punaisen, niin se ei huku lumeen, se näkyy. Se olisi tietysti ollut mustakin, mutta punainenhan on hieno tämmönen. Et samalla kun siinä, kun ne myy nää erikseen, niin siinä on tommonen mustapunainen. Mätsää hyvin toho. Uusi harja saa puhdistaa autosta lumet tällä pitkävartisella. Ylettyy tonne katollekin sit taas paremmin. Kuin. Joo, tommonen. Mitä tää muuten makso? Täällä on 50. 1 euron. Kiinalaista laatua, joo. Se toinen oli puuta. Tää ei varmaan katkeekaan. Tää on jotain metallia. Tai mitä tää on? Jotain sen tapasta. Kestävämpi. Tää muuten makso. Oliks tää taala vai taala 25 jompi kumpi. Sit kun mä siinä olin, niin microfiber tämmösiä. Nää on hyviä noihin vaikka levyjä kuivata tai pyyhkiä. Näistä ei lähde mitään. Ei lähde mitään, nää voi pestä. Mulla on se yksi, mutta se rupee olemaan jo niin kulunut. Niin. Joo, ja sitten mun täytyy tulla, näitä mä oikeastaan tuli hakemaan. Mä tarvin tämmösiä CD-levyjä. Et näitä ei kyllä paljon kannata nykyään enää ostaa. Kun tyhjä tämmönen on täällä kaupassakin, täällä 25. Kannattaisi mennä Walmarttiin ja ostaa semmonen, missä on 50 tai semmonen. Mutta kun mä en paljon CD-tä kuuntele. Näähän nyt ei edes mulle tule, niin. Tai no yksi, kaksi tulee ehkä, mä voin käyttää itse, mut. Joo, tommosia. Siinä on nyt 3 niitä.
Tälläkin hintaa olisi saanut jo melkein kaksi äänilevyä, tuommoista LP-levyä, missä on musiikkia, kun ostaa tuommoisia tyhjiä CD-levyjä. Tuommoisella hintaa, voi että. No, ei noita CD-tä kannata. Mun mielestä ei paljon. Tietysti autossahan ne on hyviä kuunnella, mutta ei niillä paljon muuta viitti kuunnella. Joo, katsotaan jos täältä selvitään nyt. Ei tää tässä kauan ollut, mutta ikkunankin meni jo tolleen. Ei täällä enää näkään mitään. Mulla on muuten komea pipo päässä. Tämmönen. Ostin, tääkin on muuten tuolta Taalakaupasta. Joo, lähdetään kotiin päin ja katsotaan, jos joutuisi tekemään vaikka lumitöitä. Siinä on tommonen muuten Sonin kameran näkyy.